Tervepä terve vaan. Kolmas kerta jo Soul Silveria, Pokemon Soul Silveria vuorossa. Ja lähdetään tällä kertaa itse asiassa nyt heti alkajaisiksi pienelle sakkokierrokselle, koska varmaan osa jo huomasikin, että unohtui meikäläiseltä ihan kokonansa käydä toi HM Rock Smash hakemassa. Vaikka saatiinkin kaksi salikouluttaja-badgeä edellisellä kerralla otettua toi Falknerin lintu-pokemoneilta saatiin se ensimmäinen, ja sitten täällä nyt sitten Bugsin hyönteispokemonit kohtasivat voittajansa. Niin ehdottomasti nyt käydään hakemassa se Rock Smashi, että ei tarvitse sitten sen enempää enää sakkokierroksia tehdä. Repeleitä ostin sen takia, että nyt kun mennään ton Union Cavein läpi uudestaan, niin ei tarvitse niitä roskataisteluita käydä enää. Oikeastaan voitaisiin saman tien täältä pistää se repeli päälle. Repelihän on siis semmonen vähän niinku hyönteismyrkky pokemoneja vastaan, niin. Tämä 100 askelta antaa meille rauhaisaa kävelyä, ei tule random encountereita. Kun tämän luolan läpi mentiin edellisellä kerralla, niin huomattiin, että aika paljonhan niitä, että riittäisikö? Ah, ihanasti. Ei tullut taisteluita. No niin, ja nyt pitää vielä pienen matkaa päästä niin, että ei taistelua tule. Niin sitten päästään takaisin tuonne Violet Cityin. Ja itse asiassa ajattelin tässä, että nyt kun mennään tänne alueelle, niin se ei niin paljon haittaisi, vaikka täällä tulisikin taistelu, koska täällä on semmonen pokemoni kuin Mareep. Tämmönen sähkölammas pokemoni, ja se on kyllä semmonen, minkä ehkä haluaisin saada meidän repertuaariin mukaan. Katsotaan, tuleeko sitä meno- tai tulomatkalla vastaan, niin se olisi mukava saada kyllä. Voi olla, että tässä videossa tulee muitakin pokemoneja sitten otettua joukkueeseen, vaikka olikin puhetta siitä, että todennäköisesti tuun tässä alussa käyttämään ihan pelkästään tätä meidän starteri-pokemonia, mutta katsotaan, mitä tämä nyt tulevaisuus tuo tullessaan. Siis se, että tässä alussa on tietyn sorttisia pokemoneja aika paljon. Mutta hetken päästä ne menee kyllä aika paljon monipuolisemmaksi. Ja sitten jos ei sulla ole monen tyyppisiä pokemoneja, niin voi hyvinkin olla, että just niin tämä meidän vesipokemoni, niin se on kohta hätää kärsimässä. Ja muutenkin niin voi olla, että se ei saa niin paljon osumaa ylipäätänsäkään jaettua sitten toisille pokemoneille näillä rajatuilla kyvyillään. Se olet sinä. Haven't you had trouble with boulder blocking your way? Elikkä sieltä ystävällisesti HM06 tulee. Siis Pokemoni-peleissä ylipäätänsäkin niin on sitä miettinyt, että se on tavallaan aika hankala juttu, että siis monet näistä hidemäsiineistä niin saattaa olla ihan sillä lailla, että ne on pakollisia, ne tulee pakollisena tässä tämän tarinan aikana sulle otettavaksi. Ja sitten jotkut on justiin tämmösiä, että sun pitää ymmärtää puhua jollekin tietylle NPC-hahmolle, että ylipäätänsäkin on mahdollista saada se, niin se on mielestäni aika semmoista tympeää. Ui, sieltä se tulee! Mareep! Kutostason Mareep! Pistetään vaikka reitsiä tulemaan. Se todennäköisesti ei menehdy yhdestä reitsistä, vaikka meillä onkin tämmönen korkeatasoinen vesikropona. Nyt sitten. Toivotaan vähän parempaa tuuria kuin sen rattavan kanssa. Toivottavasti tämä ei ole sitkalammas. Ei ollut sitkalammas. Hienosti saatiin Mareppi. Olisi kyllä voinut reitsiä käyttää oikeasti siihen rattataankin silloin. Ei olisi tarvinnut niin hirveästi häpeää kokea siinä edellisellä kerralla.
Wool Pokemon. No, tästähän tulee tietenkin... Tietenkin... Sähkö... Sähkö... Lambi. Sähkölambi. Ja nyt sitten... Justi menisin sanoa, että loput matkasta mennäänkin sitten ilman random encountereita. Oi, sieltä tuli toinen mareppi. Katsotaanpas, mitä mareppi tykkäisi, jos tuota täältä pistetään pikkusen pureskelua tulemaan. Toisaalta vähän riskaa peliä, koska... No niin, justiin. Menisin sanoa, että marepilla on semmoinen hieno ominaisuus, niin kuin monilla sähköpokemoneilla on ollut maailman sivu, niin... Se, että tuota... Jos siihen käyttää fyysistä hyökkäystä, niin se voi aiheuttaa tuon paralyysin vastustajalle. Se on todella hyvä ominaisuus sitten siinä vaiheessa, kun se on sulla itsellä, niin että vastustaja joutuu siihen paralyysiin. Mutta jotenkin tuntuu, että se paljon enemmän toimii vihollisella sillä lailla, että sitten kun sun Pokemoni hyökkää, niin totta kai silloin käy niin, että se... Juuri silloin toi ability toimii, mutta sitten kun sulla itsellä on se, niin sitten se ei tietenkään toimi. Ui, että 3 Pokemonia jo, ja nyt pitää tuon niin Krokonaavinkin, eli meidän vesikrokon, niin sen pitää oikein ruveta jakamaan tuota experienssiä. En tiedä, se on ollut ainut lapsi tähän asti, niin kuinka se malttaa. Otetaan täältä... Nyt se meidän uusi oppima HM täältä Rocksmashia, opetetaan se meidän HM-orjalle, joka on siis tämä sitkarotta. Hienosti. Ja nyt päästään tämä tavara ottamaan täältä, joka meillä edellisellä kerralla jäi. Kyseessähän on sellainen tavara kuin Shell Bell. Ja Shell Bell on mahtava tavara. Se on semmonen, minkä Pokemonille laittaa, niin... Annetaan se tälle meidän vesikrokolle. Shell Bell on semmonen, joka aina muutaman HP:n antaa takaisin Pokemonille, aina kun se saa jaettua lämää taistelussa. Ja nyt sitten otetaan täältä toi... Repeli vielä yhden kerran, niin ei mene näihin random encountereihin niin paljon aikaa. Ja siis toi repeli toimii sillä lailla, että se torjuu kaikki semmoset Pokemonit, jotka on sun tämän joukkueen eturivissä, eli tämä, joka sun kanssa tässä kulkee, niin sitä Pokemonia matalampi tasoiset, niin se torjuu ne kaikki. Ja nyt sitten tietysti, kun se repeli meni pois, niin johan täältä tulee jo sitten rattataa vastaan. Tosi harmillinen juttu, että 10 minuuttia jouduttiin käyttää ihan vaan tuohon sakkokierrokseen, mutta kyllä se maksaa itsensä takaisin, kuten huomaatte tästä, että kun puraistaan tuosta rattataa pois, niin sitten sen jälkeen tota vesikroko täältä Shell Belliä käyttää ja saa helat täyteen. Ei tarvitse niin paljon ajatella tuolla Pokemon Centerissä käymistäkään sitten enää, kun on tommonen tavara, jolla pystyy parantamaan ihan sillä lailla, että ei edes vuoroa menetä siitä. Back in business, Azalea Town. Ja itse asiassa ajattelin nyt, että kun meillä on kerran toi mareppi tuolla ja ollaan vähän ajateltu, että pitäisikö sitä ruveta kehittämään, niin laitetaan se tuohon ensimmäiseksi, niin sitten se saa kerätä noita experience pointseja, koska nyt tulee... Raival taistelu. Silver sieltä saapuu paikalle ja hän sitten olkiansa kohauttaa sille, että sinäkö muka olisit rakettiryhmän taltuttanut. Haluaa saman tien katsoa, että mihinkäs tästä meidän päähahmosta nyt sitten todellisuudessa onkaan. Raival Silver sieltä heittää Ghastin peliin. Joo. Kummituspokemonia vastaan ei normaalit hyökkäykset tehoa, joten tämä meidän mareppi ei pysty häntä vastaan edes taistelemaan, mutta
Vesikrokolta sattuu löytymään Dark-tyypin puraisuhyökkäys, niin Johan pitäisi talttua. Oi, pikku nuoleskelut ei tunnu missään. 14 tason kummituspokemoni, niin siitä ei ole minkäänlaista, ei pienintäkään vastusta meidän Vesikrokolle, joka saa vielä parannettua helansa täyteen selvellillä. Sähkölampi kasvaa siellä. Special Attack erityisesti näyttää olevan sähkölampilla äärimmäisen hyvä, sinne 17. Bayleaf. Vaihdetaanpas taas toi Mareppi tuolta. Valitettavasti toi sähköhyökkäykset tai ylipäätänsäkään, niin ne ei oo ruohopokemonia vastaan kauhean hyvät, niin pitää siihenkin vaihtaa takaisin tuo Vesikroko. Ja valitettavasti voi olla, että Bayleaf sieltä pystää tulemaan ruohohyökkäystä, ja sehän on super effektiv. Oi että. No, mutta mitäs sinä tykkäät jäähampaista? Jää on ruohopokemonia vastaan super effektiv. Valitettavasti ei saatu ykkösellä tiputettua Bayleafia, mutta se flinchasi aivan mahtavaa. Tästä tavallista pureskelua seuraavaksi. Sinne tipahtaa meidän raivalin starteripokemoni, joka oli näköjään sekin jo kasvanut toiseen kehitysmuotoonsa. Sähkölampille 19 special attacki, 10 tasoon pääsi. 20 special attackia, Thundershockin oppi. Eli se kohta varmaan pystyy jo tiettyjä vihollisia vastaan, niin pystyy omilla jaloillaan seisomaan. Ja tässä tapauksessa voitaisiin kuvitella, että se pystyisi jopa Zubatille pärjäämään, koska se on lentävä vihollinen. Lentäviin vihollisiin tehoaa ukkos, tai noi sähköliikkeet erittäin hyvin. Supersonikki, se on kyllä aika ilkiä liike. Katsotaanpa, satuttaako se itteänsä. Ei satuttanut itteään hämmennyksissään. Superefekti. No, katsotaan, onko susta tiputtamaan Zubatti? Voi olla, että ei oo. Varsinkin, kun sä oot konfuusin koodissa. Se olisi kyllä mahtavaa, jos se pystyisi tämän voittamaan. Joo. Kyllä sä vielä yhden kerran saat iskettyä. Luotan sinuun. Ei flintsasi. Oi että, Vesikroko, ota ohjat. Se oli lähellä, mutta sitten kuitenkin niin kaukana. Se on toi puraisu, niin... Se tehoaa niin kuin kumminkin päin, että myös vastustaja, jos sitä käyttää, niin se meidän Pokemoni voi säpsähtää sillä lailla, että se ei sitten sitä vuoroa saa. Ja nyt kun se valitettavasti oli vielä kaiken lisäksi myös konfuusissa, niin sitä suuremmalla syyllä. I hate the weak. Joo, eiköhän se ollut nyt sinä, joka oli heikko. Ei sinusta ollut minkäänlaista vastusta. Käydäänpä vielä Pokemon. Oho. Nykkö se kuoriutuu, se muna, joka Mr. Pokemonilta saatiin. Kyllä aika kauan sai käveleskellä. Ja Togepi sieltä saapui keskuuteemme. Ja tämähän on ollut, niin kuin voi melkein sanoa, että tämän kakkosgeneraation niin virallinen... maskotti tämä Togepi. Voisiko sen nimeksi laittaa vaikka Untuvi. Ko. Untuvikko. Togepi on siitä mielenkiintoinen normaalityypin Pokemoni, että se osaa jo heti aluksi Psychic-tyypin liikkeen. Oliko se nyt ekstrasensori vai mikä se oli? Mutta en ollut ajatellut Togepia nyt kuitenkaan käyttää. Ui, siellä professor Elmi soittaa meille. Pokemon kuoriutui ja
eiköhän me mennä sitä jossakin vaiheessa professori Elmille näyttämään, mutta ei nyt lähdetä backtrackkäämään yhtään enempää, kun ollaan nyt jo ihan tarpeeksi sitä harrastettu, niin lähdetään eteenpäin. Täällä meitä odottaa nimittäin Ilex Forest. Ilex Forest, niin se on semmoinen tympiä paikka siinä mielessä, että täällä tulee kanssa random encounteria. Ihan tuota niin, joka askeleella on mahdollisuus sellainen saada. Mutta nyt tehdään pienen pieni tämmönen, ei nyt voi sanoa, että sidequesti, koska tämä on pakollinen, mutta täällä on ilmeisestikin Farfetched. Ankat on paenneet omistajaltaan ja ne pitää nyt sitten napata silleen, että pitää mennä sen selkäpuolelle ja yllättää se sieltä. Ja nyt pitää sitten vielä löytää yksi Farfetch, niin sitten päästään eteenpäin. Toivotaan, ettei tuu kauheasti taisteluita. Se on... Täällä on niin jotenkin roskia on täällä. Suorastaan täällä mettässä nämä Pokemonit. Joo, tuonne me ei selkäpuolelle päästä missään tapauksessa, koska se on kummin päin tahansa, niin se on selkä meihin päin. Ui, sähkölampi, pärjäisitköhän sinä tuolle? Et sinä varmaan pärjää Viidolille vielä. Ja muutenkin se on roska. Nyt sitten yritetään saada se kääntymään niin, että sen selkäpuolelle pääsisi hiippailemaan. Noin. Sitten varotaan astumasta tuohon oksakasaan ja sen jälkeen sitten saadaan Farfetched kiinni. Paras! Sieltä olisi hieno hyönteispokemoni meille, mutta ei me sitä tarvita. Nyt ollaan saatu Farfetchedit, vai miten se nyt pitäisi sanoa? My far and fetched. Oi, ja HM1, joka on ollut mukana tuota, no toki tämä on vasta toinen sukupolvi, vaikka remake onkin, niin se, että tuota, tämä cut-liike, niin se on ollut kyllä... Se on oikein semmonen niinku tavaramerkki liike. Tämmönen hidden machine. Sillä saa noita pensaita ja puskia saa leikattua. Mutta tuota, mehän nopeasti opetetaan sitkarotalle tänne. Sillä on jo Rock Smash ja tuota niin seuraavaksi annetaan vaikka taklen tilalle. Katti, me ei sitkarotta sinua, me ei tulla taistelussa ikinä käyttämään, mutta tuota ei sitä ikinä tiedä, jos sä oot vaikka semmonen substituutti-pokemoni jossakin vaiheessa tuut ottamaan lämää niin, että sitten saa paranneltua vaikka jollakin vuorolla sitten tuota niin sellaista pokemonia, jota haluaa oikeasti käyttää. Laitetaanpa taas repeli päälle, koska se on ärsyttävää täällä Ilex Forestissa turhia taisteluita ottaa vastaan. Paljon mukavampaa täällä vaan Zumpailla menemään ihan ilman random encountereita. Lisää. Kyllä se on sen arvoista. Pikkusen joutui pulittamaan noista repeleistä, mutta tuota, niin ajattelee, että tästäkin varmaan Ilex Forestista niin menis 10 minuuttia ylimääräistä, niin menis ainoastaan vaan näihin random encountereihin, niin en tykkää yhtään. Kun sä saat niistä vielä niin vähän experienssiä. Ja täällä on Move Tutori meillä tuota, joka osaa opettaa sitkarotalle Headbuttin. Headbutti ei ole hidden machine, mutta sitä pystyy silti käyttämään täällä maailmassa niin, että jos haluaa tuota niin katsoa, että onko siellä puussa jotakin tavaraa, saatika Pokemonia roikkumassa, niin
voi sitten puskea puuta, mutta... Mutta, ehkä me ei sitä kaava hirveästi käytetä. Paikalle saapuu nyt taas Kimono Girl, Kimono Girl. Hän oli tuolla Violet Cityssä myöskin. On... Useimmiten on niin, että kun tulee jotakin tämmösiä NPC-hahmoja vastaan täällä, joita on pakko tavata, niin monesti ne sitten liittyy jotenkin tähän päätarinaan jollakin lailla, niin voisiko olla, että tämä Kimono Girl, niin hänelläkin on jonkinlainen rooli sitten tässä. Se muuten kertoo paljon näistä Ilex Forestin random Pokemonien tasosta se, että kun meillä on kymppitasoinen Mareppi täällä ykkösenä, niin siitä huolimatta ei tule yhtään random encounteria Repelin kanssa, niin... Morjesta! Sieltä TM12, mikä se olikaan nimeltänsä? Taunt. Joo. Se voisi olla itse asiassa aika hyvä liike, jos vaan sen pystyisi... Pystyyköhän sitä opettaa edes meidän Pokemonille? No en tiedä, tartteeko. Mutta tehdään sillä lailla, että vaihdetaan nyt hetkeksi aikaa toi Vesikroko tuonne ensimmäiseksi. Ja sen jälkeen siirrytään... Onko tämä nyt... Se on Route 34. Route 34:ssä niin... Ui titto! Olisiko kiva ottaa itselleen se normaali tyypin titto, joka pystyy vaihtaa tai itsensä kopioida sitten vastustajan Pokemoniksi. Aika mielenkiintoista. En muistanut, että dittoa tulee täällä vastaan. Mutta tästä on kiinnostunut, tästä Drowsista. Tämän haluan napata. Ice Fangista se varoitti, mutta varoittikohan se Raidsista? Ui, ui, ui. Rage is building. Katsotaan, uskaltaisiko käyttää vielä yksi Raidsi. Tulee kumminkin critical hitti. Sinne meni Drowsiin. No, tulisiko vielä yksi Drowsi-taistelu, että olisi mahdollisuus yrittää napata sitä? Se on nimittäin semmonen Pokemoni, jonka haluan tuota niin en käyttöön, vaan yhtä toista tarkoitusta vaan. Abra! Ui, siinä olisi kyllä mahtava Psychic-Pokemon, mutta tuota... Ei me sua tarvita, sen sijaan me puraistaan sut maanrakoon Super Effective liikkeellä. Aika mielenkiintoista, että täällä on Psychic-Pokemoneja erityisesti täällä Routilla. Ja kun on Drowsiita ja sitten on... Tässä on varmaan ollut pikkusen ajatuksessa se, että joo, että halutaan antaa tuota pelaajalle mahdollisuus sitten ottaa joukkueensa myös Psychic-Pokemon. Ja aina vaan tyrkytetään Abraa. No, se on vaan tykinruokaa meidän haukkaukselle. Meillä tulee olemaan tiimissä Psychic Pokemon kyllä, mutta se ei ole tällä kertaa Abracadabra tai Alakazam. Niin, voi että kun harmittaa, kun se Drowsi sitä ei saatu. Olisi ollut niin hienoa saada ensimmäisellä yrityksellä. Ja dittohan se sieltä tulee. No, antaa olla. Kyllä se vielä tulee. Mennään noita... kouluttajataisteluita tässä välissä sen verran, että saadaan se Drowsi sieltä tulemaan jossakin vaiheessa. Vaihdetaan sieltä Mareppi taas ykköseksi, niin sitten se saa kerätä pikkusen noita tasoja itsellensä, niin se jossakin vaiheessa se sitten voi taistella omillaankin sitten. Hoppip. Oi, se on valitettavasti, se on ruohotyypin Pokemoni, niin ei Mareepista oo sitä kaatamaan sähköliikkeiden kanssa. Kyllä Vesikrokon täytyy Ice Fangsien kanssa astua areenalle. Ui, Splash, mikä pelottava hyökkäys.
Icefang taitaa olla 95% osuva liike, että se on tosiaan, se on mahdollista mennä hutiin, mutta tuota, onneksi se aika isolla prosentilla sitten kuitenkin osuu. Special attack koko ajan vaan kasvaa Marebilla. Joo, ei vaihdeta hoppippiin. No niin, sieltä se tuli se, sitten se missi, mutta onneksi sieltä tulee splash-hyökkäystä, niin voi olla, että tätä taistelua nyt ei voisi edes hävitä, vaikka haluaisikin. Mareppi olisi voinut vaikka taklauksella hoppipin pistää maanrakoon. Bulbasaur! Heitetään sähkölampi hetkeksi tänne. Olisi kyllä mahtavaa, jos sä saisit tämän Bulbasaurin kaadettua omillas, mutta lähes on ehkä kuitenkin nopeampaa pistää se vesikroko sinne, niin jaetaan nämä experienssit nyt, kun kerran lähdettiin tälle linjalle. Ai, kova taklaus. Mutta ruohopokemonit, niin ne kyllä kaatuu. Ne kyllä kaatuu jääliikkeisiin. Ja Shellbelli sieltä antaa meille lisää helaa. Täyteen voimaan taas vesikroko. Vesikroko pääsee. No, jos sä löydät tavaroita, niin kyllä me voidaan sun numero ottaa, niin sä voit sitten jossakin vaiheessa antaa meille tavaroita lisää. No niin, tulisiko Drowsy? Ei Rattata! Taas Rattata, kyllä on... Ai! Noni. Heippa! Tuohon kumminkin tuo Rattatan kohtaamismahdollisuus, niin sekin on jotakin tyyliin tosi pieniä prosentteja, niin... Pystyisitkö sä kuule Mareppi näitä vastaan taistelemaan ihan omillaan? Sinä on kumminkin sen verran paljon matalammalla tasolla kuin sinä. Noniin. Jes, se meni paralyysiin, kyllä! Niin kuin sanoin, niin se ei... Aina se ei toimi, mutta... Välistä sitten kuitenkin toi static. Hienosti kasvaa. Sandshrew, oi että. Se on valitettavaa, että se on maatyypin Pokemon ja se on super effective meidän Mareppia vastaan. Ei me ehkä sitä kumminkaan laiteta. Mutta sen sijaan Vesikrokon vesipyssy tehoaa aivan tehokkaasti. Ja täyteen voimaan, kyllä. 12 levelinen sähkölampi jo. Spearow, hahaha! Kuinka ollakaan lintupokemonia vastaan ukkosiskut. Kaikki jo ensimmäisen... Indigo League ja koko Pokemon animen ensimmäisen jakson kattoneet, niin tietävät, että Spirouta vastaanhan tämä tehoaa aivan loistavasti, tämä ukkosisku. Ihan ykkösellä tipahtaa. Se on oikeasti, kun rupeaa miettimään tätä, että kuinka nopeasti se sitten se jotenkin tuntuu, että mennään siihen, sanotaan nyt vaikka, että level 20 yläpuolelle, niin sen jälkeen rupeaa jo niin kuin olemaan todella pitkällisiä noi, että saa seuraavan levelin, että pitää olla tosi paljon experienssiä, että sen seuraavan levelin saa, mutta tonne 20 tasolle niin yllättävän nopeasti, just että jos sä taistelet yhdellä ainoalla Pokemonilla, niin yllättävän nopeasti kyllä pääset. Nyt otetaan taas yksi random encounter, jos tulis vaikka se Drowsy ja saatais se napattua. Sieltä! Kyllä! Katsotaanpa, jos ei tulisi tuota super effective. No niin, Thundershockista se varoitti vielä. No, taklataan sitten. Meepä paralyysiin. Yes! Nyt on helpompi napata.
Katsotaanpa, riittäisikö, kun sä oot paralyysissä, niin riittäisikö se jo siihen, että saatais sut napettua? Kyllä se riittää. Oi että, tähänkin meni varmaan kuinkahan kauan tässä meni ylimääräistä aikaa näihin random encountereihin. Drowsy saatiin. On tämmönen unensyöjä Pokemoni. Sen nimeksi voisi tulla vaikka... Psyko... Norsu. Se on hyvä nimi. Ui että, meillä on 5 Pokemonia on jo joukkueessa. Aivan liikaa. Jakautuu epätasaisesti, tai siis liian tasaisesti. Pokemonien experienssi minun mieleeni. Pokefan Brandon Snubbullin pistää sieltä tulemaan, mutta katsotaanpa. Ui, attack laski, mutta onneksi sähkölampi onkin special attackiin erikoistunut. Ei haittaa mitään, vaikka attack laskeekin. Aha, se käytti charmia. Attack Harslifel. No ei se mitään, meillä on vielä special attack täällä on aivan loistavalla tasolla. Ei saa nuoleskella. Ai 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 ai. Statikkia tuli. Kyllä tää on vaan hyvä tämä sähkölampi, ei voi muuta sanoa. Ei pysty liikkumaan, ei sitten millään. Ja ukkosiskua vaan ukkosiskun perään. No, yhden tason korkeampi Snubbulli. Ei pysty mitään sähkölampille ja 175 experience pointsia ja aina vaan kasvaa sähkölampin special attack sieltä. No sieltä tulee sitten toinen mareeppi. Minkäs tasoinen mareeppi sinä olet? Samantasoinen. Ei ehkä kannata riskeerata. Otetaan meidän vesikroko täältä ja valitettavasti vesikroko... Se on vesityyppiä, niin ukkosisku toimii siihen tehokkaasti. Katsotaan, kuinka paljon tulee lämää. Oi, aivan surkeaa suorastaan. Eiköhän me käytetä... Pakko se on puraista, vaikka tulisikin se paralyysi. Joo, sieltä se paralyysi tuli. No, selvelliä vaan, niin vähän paranee. Joo, oikeastaan siis meidän joukkueessa nyt tällä hetkellä ei ole muuta kuin vesikroko ja toi sähkölampi. No mitä sä äiti? Ai, se on taas ostanut meidän rahoilla jotakin. Äiskä kulta. Kyllä nyt kohta pitäisi tulla joku kaupunki, että päästään tuota näitä meidän pokemoneja parantelemaan. Osa on paralyysissä ja osa on ties missä. Joo, mankia vastaan. Uskaltaisiko käyttää Thundershockia yhden kerran vai pänttääkö se saman tien mareepin maanrako? Ehkä me vaihdetaan saman tien toi vesikroko tuolta. Ja toivotaan, että sen paralyysi ei ole niin. Defenssi vaan putosi. Laitaas Watergunia. Toi low kick, niin se on sellainen hyökkäys, joka siis toimii paremmin, mitä painavampi tää vastustaja kroko, tai vastustaja Pokemoni on, ja tämä meidän vesikroko, niin se on varmaan astetta painavampi, niin... Ui, Digletti. Ei me vaihdeta mitään. Se on maatyypin Pokemoni, niin me voidaan täältä vesipyssyä uudestaan käyttää. Mutta katsotaan, että onko vesikroko paralyysissä. Ei ollut paralyysissä. Sieltä se vaan suihkuttelee menemään. Supertehokkaasti. Hieno homma. Ei, nyt oteta puhelinnumeroja.
kato. Siellähän on Lyra ja hän sitten saman tien sanoo tätä vanhaa miestä isoisäkseen. Eli ilmeisestikin sitten tämä Pokemonien päiväkoti, mikä tässä on, niin se on nimenomaan Lyran isoisän yritys. Mennäänpä katsomaan. Eli tänne saa jättää jos haluaa niin Pokemonin päivähoitoon, ja se sitten joka askeleella niin se kasvaa experience pointseja, mutta miksi sen tekisimme? Oi että mummukka siellä jo poikaystäväksi meidän päähahmoa tässä luulee Lyran poikaystäväksi. Ja vaikka hän sanookin, että joo, että ei nyt saa väärää käsitystä tästä nyt, että ihan vaan ammatillisessa mielessä Pokemon-kouluttajana olen kiinnostunut. Niin. Ei muuta kuin numeroa vaihtoon vaan. Joo, Pokemonin päivähoitoon, niin pitäisi mielestäni kuulua Pokemon Centeri-mahdollisuus, että pystyisi parantaa Pokemoninsa, mutta se jostakin syystä ei kuulu. Mitäs? Suspicious individuals. Camper Todd. Psyduckia on kasvattanut täällä. Psyduckihän on vesityypin Pokemon. Muahahaha. Käytä vaan kuule vesihyökkäyksiäsi minä. Oi! Kyllähän se käytti. Heti teki työtä käskettyä. Olisikohan meillä jotakin potionia tai jotain muuta. Super potion sähkölampiin. Vai riittäisikö tavallinen potion? On pikkusen helaa. Sä varmaan kestät vielä yhden Watergunin sieltä. Katsotaas paljon tästä Watergunista menee sitten. Noin vähän vaan. Isketään Thundershockki. Mitä? Minä en suostu. Aivan epäreilua. Pakko se on vaihtaa toi vesikroko tänne. Aivan käsittämättömän epäreilua tuollaista harrastaa. Niin ja sitten ruvetaan raapimaan siinä vaiheessa, kun rupeaa pelottamaan, että tulee tämmönen tehokkaampi Pokemoni kentälle, niin turhaan raavit. Että sieltä Thunder Wave opittu. Se taitaa olla semmonen hyökkäys, mikä pistääkö se vihollisen saman tien paralyysiin. Ei mitään puhelinnumeroa nyt. Katsotaas nopeasti se summary, että minkälainen se on se sähkölampin Thunder Wave hyökkäys. Kyllä se aiheuttaa paralyysin, jos se osuu. Jos ei Mareppi itsessänsä saa sitä aiheutettua, niin... Goldenrod City. Suurin kaupunki koko täällä johton alueella. Joo. 150 erilaista Pokemonia on professori Oukki sanonut, mutta nyt sitten kun on lähdetty etsimään muilta alueilta, niin on löytynyt monenlaisia Pokemoneja, ja niitä on jo 500 kappaletta. 251 Pokemonia oli siinä vaiheessa, kun tämä tuli, tämä toinen sukupolvi ensimmäistä kertaa. Mutta nyt on tosiaan tässä välissä on tullut kolmos- ja nelos sukupolvi, niin sen takia niitä oli 500. No käydäänpä täällä. Itse asiassa täällä on meillä suurin kauppa, mitä on koko täällä johton alueella, niin
käydäänpä vähän ostoksilla. Mitäs täällä myytiin? Onko täällä ihan tavallisia tavaroita vaan? Pokeballeja löytyy ja repeleitä ja muuta. Super repel. Olisiko pitänyt ostaa? No en tiedä. Tähän voi aina antaa jotakin tavaroita tyypit, jos tuota niille juttelee. Tässä myyt. Ui, X-aittemeitä. Pitäisikö ottaa yksi X-attack varmuuden vuoksi? Meillä on jo yksi semmonen, mutta ostetaan varmuuden vuoksi, koska meillä on tulossa myös Goldenrod Cityssä, niin on tuota Pokemon sali. I'm really impatient. Joo, toi meidän sähkölammas, niin jos huomasitte, niin sen speedi on ihan todella matala. Niin siitä saisi upgrade-aittemeita, mutta valitettavasti meillä ei ole varaa niihin. Mitäs täällä, ollaanko me kohta ylimmässä kerroksessa jo? Oi että, mahtavia TM-iä. Ja uskokaa tai älkää, niin täällä on TM-15, eli Hyper Beam voidaan ostaa, jos halutaan. Ja Thunder myöskin, joka on siis yksi voimakkaimmista ukkostyypin hyökkäyksistä. Mutta siis muistaakseni, olikohan nyt niin, että Mareppi saattoi jopa oppia sen niin kuin levelien kautta jossakin vaiheessa. Blizzard myöskin, hyvä jäähyökkäys. Mutta ei ehkä nyt justiin osteta mitään näistä. Ja säästetään rahaa vähän muuhunkin. Mutta siis aika käsittämätöntä, että tässä vaiheessa niin kun sä voit ostaa jo Hyper Beamin, joka on, oliko se nyt 150 on sen attack-voima. Ui, Asperberry! Ui että. Täs täältä. Vending machine. No sooda poppiahan me sieltä ostetaan saman tien. Hieno homma. Nyt taidetaan olla ylimmässä kerroksessa, niin eiköhän me mennä sitten hissillä alas, kun ollaan tämä department store nyt nähty kokonaisuudessaan. Käydään kellarikerroksessa kääntymässä. Ping pong! Täällä on nyt Machokit. Niin kuin mehän tuolla jo tuota niin, silloin kun pelattiin Pokemon Sapphirea, niin siellä käytettiin orjina Pokemoneja, kun ne siirteli näitä laatikoita sinne sun tänne, niin... täälläkin sama homma jatkuu. Kivasti siirtelee laatikoita, että me saadaan täältä luuttia. Tuli muuten mieleen, että minkä sorttisia pokemoneja sitä hommataan, että kun meillä on kuitenkin toi meidän vesipokemoni, joka on sekä jää että pimeystyypin hyökkäyksiä on. Mareppi tulee oppimaan, se tulee oppimaan ukkoshyökkäyksen lisäksi, niin se tulee oppimaan korkeammalla tasoilla, niin se tulee oppimaan hyönteishyökkäyksiä. Ja oliko niin, että kivihyökkäyksenkin se oppii jossakin vaiheessa. Niin nyt sitten voisi, että Fighting ja Fire-tyypin Pokemonia voitaisiin yrittää etsiä jostakin sitten, kun niitä sattuu tulemaan vastaan. City Game Corner. Ahaa, Mr. Game. Hän haluaa antaa meille coin casein. Oliko tämä nyt... Mikäs tämä nimi olikaan? Oliko tämä Volt Orb Flip vai mikä tämä oli tämä? Siitä oppii hienoja... Tai oppii hienoja, kun tuota voittaa hienoja palkintoja. Täällä näkyy, että voidaan ratiini vaikka tuota ostaa sitten, kun tarpeeksi kolikoita saa, niin ihan oikeasti siis Dratini on sellainen Pokemoni, joka muuttuu siis tommoseksi pseudolegendaariseksi Pokemoniksi nimeltä Dragonite. Eiku Dragonite, joo. Sehän on aivan... Mitä Gina?
No niin, justiin tämän takia en näitä ota näitä puhelinnumeroita, kun ne vaan soittelee sitten ja ei niillä ikinä oikein oo mitään asiaa sitten kuitenkaan. Bill, hän oli tuossa myös tuossa ensimmäisessä sukupolvessa, joka oli tehnyt ton niin sanotun Pokemon Storage-systeemin. Missä Maril, siellä Lyra. Ui, että fashion case saatiin. Siellä voidaan pukea kaikenlaista hienoa meidän Pokemonin päälle. Ottaa valokuvia. No siis jokaisessa Pokemon-sukupolvessa niin aina on tullut jotakin tällaista ihan turhaa Pokemon niin kuin sälää, näitten, kun itselleni nämä taistelut on niin kuin se juttu. Niin tässä on sitten justiin, oliko tässä se Pokemon triathlonin juoksu tai joku tässä Soul Silverissä ja kaikkea tämmöstä muuta. Grimer, sinä olet poisoni. Pokemoni otetaan sinulle täältä vastustajaksi. Vesikroko! Ai, sä käytit Hardenia. Sinä senkin. Tehoaisiko sinun sitten kuitenkin Water Gun? Hienosti tehosi. Aa, toinen. Ei me mitään vaihdeta. Nyt kuule vesipyssyä vaan tulemaan. Pokemon taistelut on se juttu niin kuin ja tämmönen näin, että silloin kun pelattiin sitä Pokemon Sapphirea, niin siinä kyllä meni noi kauneuskilpailut, niin ne meni kyllä läpi sitten, kun silloin oli Pokemon kontesteja, mutta niistäkään ei tosiaan ei saanut mitään liikkeitä eikä mitään muuta palkintoa kuin vaan ihan vaan semmonen ruusuke, että okei, että olit nyt kaunein ja siistein. Pokemonin hiukset oli leikattu, sanoi hän. Juuri oli saatu hiukset leikattua. Pokemaniac Ice Sack. Ligitung! Normaali tyypin Pokemoni. Mitenköhän sä pärjäisit Ligitungille? Osuukohan Thunder Waveissa käytät? Ui, hienosti. Paralyysiin vaan koko Ligitung. Hahaha, ei pysty. Pystyy sanoa, että ei varmaankaan pysty liikkumaan, mutta kyllä se vaan pystyy. Ligitungilla on vissi aika hyvä special defense, kun tämä ukkosisku sen verran kehenoa lämää tekee. Mutta otetaan tästä kuukas. Ligitungi. Ei! Oi että mä vihaan tuota konfuusia. Olisi niin mahtavaa saada omallekin Pokemonille, jos sitten se itseänsä vahingoittaa siinä konfuusissaan. Ja... Oi, hienosti osasit käyttää kuitenkin. Ja sitten se, että kun se on niin hirveän pitkän aikaa toi konfuusi päälle, se olisi kiva, jos se olisi vaikka justiin tämän 3 vuoroa tai jotain tämmöstä, niin... Ja sitten sen jälkeen tulisi jo se, että joo, että snapped out of confusion. Se olisi hienoa, mutta valitettavasti niin ei käyhän usein käy. Yes! Sähkölampi, level 15. Ja tiedättekö mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että... Näin hienosti kakkoskehitysasteelle sähkölampi saapuu. Upeaa on se. Ja supernörtit vaan hyökkii päälle. Magnemite, ai. Siihen ei sähköpokemoni saakkaan paljon mitään tehtyä, koska se on terästyypin Pokemoni, tämä Magnemite.
terästyyppihän onkin semmonen tunnetusti, johonka ei kauhean moni hyökkäys saakkaan tehtyä super effective lämää. Se taitaa olla, onkohan se, se on ground ja fighting tyypin noi liikkeet, niin saa tehtyä super effective lämää steel tyypin pokemoneihin, mutta se on kyllä siis silloin, kun se on tullut tuota, niin se tämän toisen sukupolven myötä tämä terästyypin pokemoni ylipäätänsäkin paikalle. Niin. Niin se oli pikkusen OP. Itsekin mietin silloin aikoinaan, että no mikä noihin teräspokemoneihin nyt sitten muka tehoaa. Mutta kyllä se fighting-tyypin pokemoni pitäisi saada aika nopeasti, koska se... Oho, ei pitänyt reitsiä käyttää. Se olikin kriittinen isku. No, nyt voidaan käyttää... Oi, sekin oli kriittinen isku. No se ei oo kauhean tehokas steel-tyyppi pokemoneihin, se on ihan totta. Niin, tosiaan se, että jos olisi fighting-tyypin pokemoni, niin se, siinä olisi sitten vastustaja, niin olisi teräs-pokemonia vastaan, kivi-pokemonia vastaan ja normaali-tyypin pokemonia vastaan ennen kaikkea. Ja sitten sen lisäksi tuota niin, sillä pystyy myöskin sitten teräs-kivi, normaali ja dark-tyypin pokemonia vastaan fighting on myös hyvä. Että kyllä sitä kannattaa ehdottomasti panostaa sen fighting-tyypin pokemonin hommaamiseen. Mahdollisimman pian tietysti. Rare Pokemon. No, joo, edelleenkin. Se on... Oi. Vesityypin slowpoke Pokemoni. Kuinka sattuikaan? Kyllä, ykkösellä sähkölampi pistää vastustajia ketoon. Ja sieltä tulee seuraava slowpoke. No todellakin jatketaan taistelua. Ja slowpoke, niin vaikka sähkölampi on hidas, niin slowpoke nyt on vielä hitaampi. Sen hän tietää jo nimestäkin. Tydydydyn! Kattokaa nyt tuota spesiaalättäkkiä. 35 jo 16 tasolla. Ja se on, että jos toi meidän vesikroko, niin se hoitaa noi pänttäykset, niin joo, täällä saa ottaa valokuvia, mutta ei mennyt mitään sellaista. Ei mennyt mitään sellaista ruveta harrastamaan. Mutta joo, nyt ollaan vasta puolet tästä Goldenrod Citystä nähty. Siinä olisi Pokemon sali, sinne ei vielä päästä. Siinä olisi Flower Shop, sinne päästään, mutta siellä ei vielä kannata mennä. Joo, ja nämä kertoo vaan siitä, että powerpointseja, että jos ne kaikki tuhlaa, niin sen jälkeen ei enää saa hyökättyä ollenkaan. Kyllä täällä on paljon taloja. It's quite cute. Pokemonit ei tykkää siitä, että ne taintuu. Meillä ei ole tainnut yksikään Pokemoni vielä tipahtaa. Ei edes sitkarotta! Bike shop! Ui! Nyt tuli kyllä jackpotti. Pyöräkauppias on hyvin tuota murheissaan siitä, että hänen pyöränsä eivät myy. Ja sen takia me otetaan täältä pyörä, että voidaan pyöräillä täällä ja mainostaa sitten sitä polkupyörää muillekin. Että kyllä kannattaa pyöräillä. Ja se löytyy täältä nyt, sitten tämä pyörä, niin löytyy täältä laukusta jostakin syystä. Ja voidaan se täältä rekisteröidä, niin saadaan se heti käyttöön, kun vaan mahdollista, niin Y-nappulasta. Oho, ei ollut tarkoitus mennä ovesta. Ei ollut tarkoitus mennä ovesta.
Oliko täällä vielä jotakin meille? No, älä mene sinne oveen. Älä mene sinne oveen. Kato. Rakettiryhmäläinen. Katoppa, mikä täällä on. Tämä on Battle Global Terminal. Eli täällä pystyisi käydä tuota taisteluja ympäri maailmaa, jos olisi nettiyhteys. Ja en tiedä, ei varmaan... No, kyllä varmaan kun pelaat jollakin 3DS:llä, niin kyllä siinä nyt vielä pitäisi toi nettipalvelu olla olemassa. Joo, siinä on johtokanto, magneettijuna. Ja tuolla on sitten Radio Tower. Joo, mennäänpä se Radio Towerin seuraavaksi. Ei, väärä paikka. Väärä paikka. No mitäs? Ei, Gina, nyt loppuu toi soittelu. Pojamon lottery. Ui, että tulisiko lottovoitto? Ei tullut mätsiä. Okei, eli täällä tulee tämmönen tietokilpailu. 5 questions correctly in a row and win a radio card. No kokeillaas. Pokegearilla pystyy katsomaan karttaa, kyllä. Nidoriina voi olla ainoastaan... naaraspuolinen. No, Nidoriina on naaras ja Nidorino on uros, eli kyllä. Kurt, the Pokeball creator uses apricots. Ei, kun ne on aprikorneja. Impossible to use TM on Magikarp. True. Ei sille voi opettaa mitään liikkeitä sille Magikarpille. Professor Oak's popular show Pokemon Talk, is he with Marie? Ei, hän on Maryn kanssa eikä Marine. Sieltä 5 oikeata vastausta ja Radio Card on meidän. Ja Whitney siitä inspiroituu. Kyllä. Hän lähtee tuonne salille. Eka salil vika. Joo, ja täällä ilmeisestikin sitten, täällä on radiotoimittajat on työn touhussa. Se on muuten sillä lailla, että jos sä radiosta kuuntelet sitä Pokemon lalabaita, niin se myös auttaa siihen, ettei tuu random encountereita. Oltaisiko me nyt kierretty Goldenrod City ihan kokonaisuudessaan? Voi olla, että nyt on kierretty. Käytiinkö me Pokemon Centerissä? Käytiin varmaankin. Käydään nyt vielä Pokemon Centerissä varmuuden vuoksi ja sitten sen jälkeen. Sen jälkeen sitten tallennetaan. Kiitos, kun olitte mukana. Tässä tuli pikkusen tällaista, voi sanoa, että tämmöistä ehkä ylimääräistä niin kuin turhaa tekemistä, jos näin voi sanoa, koska käytiin se sakkokierros vetämässä ja sitten sitä drowsiita yritettiin napata vähän turhan pitkän aikaa, mutta päästiin Goldenrod Cityin ja tosiaan seuraavalla kerralla päästään tänne jo Pokemon salillekin sitten. Missä se sali on? Se on täällä. Täällä on Pokemon sali. Seuraavaksi sitten, nyt tällä kertaa ei saatu yhtään badgea, arvomerkkiä. Mutta niin, ensi kerralla sitten sitäkin innokkaammin sitä arvomerkkiä nappaamaan. Normal-tyypin Pokemoneja on tuolla salissa. Ja ihana Mareep, joka on siis Fluffyksi jo muuttunut. Jes! Ensi kertaan se on moi!